Herve pä terve. Täällä Kemijoen piispa satimmaa. Mulla alkaa uusi ohjelma, TV show nimeltään pääpölökylle. Ja siihen mie valitte joka kerta semmoset ansioituhneet kansalaiset. Ja eka kerralla kunnian päästä pölökylle saavat Lahten seurakuntien kirkkoherrat. He ovat suuressa viisauessaan päättäneet, että kun kirkossa lau lausuttaan, kuulutetaan avioparitten nimet, niin siinä kaikkien muiden nimet mainitaan, mutta ei homoseksuaalitten paritten. Ja siksi, lahten seurakuntien kirkkoherrat, nyt te pääsette Kemijoen piispan pölkylle. Kemijoen piispa lähettää terveisiä Lahten seurakuntien kirkkoherroille. Hmm.